Okei. Mä osaan. Joo, onhan mä supersankari. Katsos vaan, tollanen tosi pikkunen. Ihan turhaan mä hermoilin. Sulla ei oo mitään mahiksi, koska mä kitken sut. Ja sitten... Äiti! Kuulkaa, konstaapeli! Tarvitsen apuanne! Ihme Lari kamppailee rikkaruohoa vastaan viemäriputkessa! Robotti! Mitä, Alfred? Sä mulle laitoit? Kui karvas voi? Häh? Mistä sä sen tiesit? Ai niin, oot verkossa. Alfred, tiesin, että suhun voi luottaa. Muuten oot sä kuullut sitä Alfredista? Hasta la vista, heinä! Väärä nappi. Hei kaikki, kuunnelkaa! Pormestari, ihme Lari on pulassa! Näettekös nyt? Aivan kuten sanoin, hänellä on metallinen pää, kuten robotilla. Niin on. Mene pois, tyhmä robotti. Oi, erehdytte! Tämä on kypäräni! Se suojelee minun aivojani! Robotin aivojasi. Höpsis! Häh? Mitäs tuo on? Älkää katsoko häntä! Hänellä on lasersilmät! Ei! Odottakaa! En minä ole robotti! Olen hovimestari! Mä varoitan sua! Mä oon super... sankari. Luovuta jo! Et saa mua pois päiviltä! Kaupunkilaisten ansiosta mä suurenen koko ajan! Muuten, kuulit sä siitä Alfredista? Mitä? Hän aikoo varmaan vallata koko maailman. Se on niellä sun kuulemma 15 karateka ninjaa. Lapsemme ovat vaarassa. Tuo on täysin tuulesta tempattua! En minä ole robotti! Nyt tuo robotti tärisyttää koko kaupunkia! En minä tärisytä mitään! Tärisen itsekin! Hei, Rikkaruoho nappas robotin. Oikein sille kiusan kappaleelle. Laura! Juniori! Mitäs tämä on? Mikä tuo iso vihreä on? Se on iso rikkaruoho. Ja oot sä kuullut, että Alfred on oikeesti vaarallinen robotti, jolla on laserkatse? Mitä? Miten niin? Se on totta! Se aikoo vallata maailman!
Mistä te tuon kuulitte? Rikkaruoholta! Niinhän se sanoi. Sinäkö tuollaista keksit? Mitä? Mä oon juorukki. En mä ite koskaan mitään keksi. Kato, kun mä kuulin sen tosi luotettavalta taholta. Vai mitä, skidit? Juniori? Laura, voitteko selittää asian? No kun me kuultiin, kun herra Alfred sanoi, että sen pitää niin kuin ladata akkuja. Joten me pääteltiin, että Alfred on sitten robotti. Niin. Voi lapset, sehän on vain sanonta. Siis mikä? Sanonnoilla voi olla useitakin eri merkityksiä. Kun herra Alfred sanoi lataavansa akkujaan, hän tarkoitti, että hän on väsynyt ja halusi kotiin lepäämään. Siinä kaikki. Ai. Kuulkaa, jos kuulette ikäviä asioita toisista tai outoja juttuja, ottakaa selvää asiasta tai kysykää vanhemmilta, mutta älkää juoruilko. Joten herra Alfred ei olekaan robotti. Ei ole. Herra Alfred on hyvin mukava parsa. Hei, näit sä tota? Joo. Mitä jos me voitais pelastaa Alfred kertomalla kivoja asioita? Mennään! Hei! Herra Alfred on mukava parsa! Mitä? Tuo robotti vai? Ei hän ole robotti. Hän on kiva sitä, joka tuli kertomaan luokallemme tarinoita. Niin. Muistan, kuinka Alfred auttoi minua juhlien järjestämisessä. Ilkeä robotti ei tekisi niin. Auttoi minua renkaan vaihdossa. Hän kantoi kauppakassini kotiin. Hän leipoi myyjäisiämme varten. Anteeksi, että luulimme sinua robotiksi. Eikä edes kysytty, onko se totta. Oi, mitäs tuosta nyt? Totta kai saatte anteeksi. Onko ihmelaria näkynyt? Oh, hei Alfred. Joku väitti sua robotiksi. Onks täällä puutarhamessut?